Ja nythän meillä on vuorossa sitten avaushankkeen esitys. Siinä tulee olemaan kolme henkilöä mukana ja minulla on jo valmiiksi yksi kysymys, kun tuossa täällä oli nämä seniorimessut ja esiteltiin tätä hyvinvointitarjotinta ja minulla puoliso, kun me tässä lähestytään näitä, tätä seniori-ikää jokainen vuorollaan, niin ajattelin, että löytyyköhän sieltä sitten hänelle se, se senioreiden karatekurssi. Niin jotain tällaista voisi tänne arkeen vastata. Kiitos. Arvoisat seminaarin vieraat ja hyvää huomenta ensinnäkin minun puolesta ja kiitos mahdollisuudesta päästä avaushankkeesta kertomaan tänne kasteohjelman toisen ohjelmakauden päätösseminaarin, mikä toimii samalla myöskin avaushankkeen päätösseminaarina. Ministeriön tervehdyksessä johtaja Merja Mustonen sivusi jo hallitusohjelman tavoitteita. Itsekään en malta olla lähtemästä liikkeelle hallitusohjelman tavoitteista, koska niin osuvasti ne tähän avaushankkeen teemoihin osuvat. Eli tavoitteessa painotetaan varhaista tukea, ennaltaehkäisevää työotetta ja vaikuttavia asiakaslähtöisiä palveluketjuja yli hallinnonalan rajojen. Edelleen painotetaan tukea eri ikäisten vastuunottamisen omasta terveydentilasta sekä elämäntavoista. Tehostetaan sähköisten palvelujen hyödyntämistä myös omahoidossa ja neuvonnassa. Ja periaatteena on, että sosiaali- ja terveydenhuollossa painopiste on ennaltaehkäisyssä, hoitoketjut ovat sujuvia, henkilöstö voi hyvin ja tietojärjestelmät toimivat. Ohjelman mukaan vahvistetaan kokemusasiantuntemuksen käyttöä ja ihmisten osallisuutta. Muutoksen perustana on kumppanuus valtion, kuntien, järjestöjen, yksityisen sektorin, seurakuntien sekä työelämän toimijoiden kesken. Järjestöjen ja vapaaehtoistoiminnan toteutumista helpotetaan ja yhteisöllisyyden toteutumista vahvistetaan. Edelleen tavoitteena kansallisella tasolla on, että sosiaali- ja terveydenhuollon uudistus parantaa peruspalveluja ja tietojärjestelmiä. Sosiaali- ja terveydenhuollon tietojärjestelmät yhtenäistetään järjestämisvastuussa olevilla alueilla ja kokonaisarkkitehtuuria kehitetään ja sen toteutumista valvotaan kansallisella tasolla kansallisen palveluväylän yhteentoimivuuden varmistamiseksi. Eli kaikki nämä edellä kuvatut tavoitteet, jos kytken niitä nyt ajatuksellisesti avaushankkeeseen, nyt päättyvässä olevaan avaushankkeeseen, niin tehty työ on juurikin tämän suuntaista. Avaushanke kuuluu sosiaali- ja terveydenhuollon kansalliseen kehittämisohjelmaan, eli kasteohjelmaan 2012-2015. Ja ohjelmakauden painopisteenä, kuten tuossa jo aiemminkin siitä kerrottiin, on ollut kehittää palveluita ongelmien hoidosta fyysisen, henkisen ja sosiaalisen hyvinvoinnin aktiiviseen edistämiseen ja ongelmien ennaltaehkäisyyn väestön keskuudessa. Ja näistä avaushankkeen osaohjelmista, avaus on kuulunut tähän osahankkeeseen 5, jossa tavoitteena on ollut, että tieto ja tietojärjestelmät saatetaan asiakkaiden ja ammattilaisten tueksi. Ja edelleen sen tavoitteena on ollut edistää alueellista tiedontuotantoa, alueellista innovaatioympäristöä ja kehittää tietojärjestelmiä sekä sähköisiä palveluita ja asiointia. Tämä avaushankkeen toinen vaihe käynnistyi määrittelyvaiheen jälkeen 1.5.13. Tarkennetussa projektisuunnitelmassa tavoitteeksi valikoituvat nuo ikääntyneiden hyvinvoinnin tarjotin ja alueellisen tietojärjestelmäkokonaisuuden määrittely. Näiden tavoitteiden osalta on ollut keskeistä myös vahvistaa poikkihallinnollisten palveluprosessien kehittämistä ja kuvata joitakin ikäihmisille keskeisiä palveluketjuja perusterveydenhuollon palveluista erikoissairaanhoitoon. Lisäksi hankkeessa on ollut tavoitteena saada kuntalaislähtöinen toimintakulttuuri osaksi kaikkia palveluita, joita tuottavat kunnat, kuntayhtymät ja yksityiset palveluntuottajat sekä kolmas sektori. Palveluiden kehittämisen painopiste on ollut tässä kohtaa ikäihmisissä. Tavoitteena on ollut tarjota kuntalaisille mahdollisuutta oman vastuun ottamiseen ja oman hoidon lisäämiseen. Myös itsestä ja toisesta huolehtimisen lisääntymistä on tavoiteltu ja toisaalta sitä, että kuntalaiset osallistuvat oman hoitoa tukevien palvelujen kehittämiseen aktiivisesti. Ensimmäisen päätavoitteen mukaisesti avaushankkeessa koottiin poikkihallinnollisen yhteistyön avulla neuvontaa, ohjausta ja ennaltaehkäiseviä palveluita ikäihmiselle hyvinvoinnin tarjottimiin. Toisena päätavoitteena oli määritellä terveydenhuoltoon ja sosiaalipalveluihin kustannustehokas, toimintaa tukeva sekä ammattilaisia että asiakkaita palveleva alueellinen tietojärjestelmäkokonaisuus.
Painopisteenä oli yhteiskäyttöisen potilastietojärjestelmän määritteleminen. Määrittely on ollut osa alueellista kokonaisarkkitehtuurityötä, johon ovat osallistuneet avauksen lisäksi Oulun kaupungin Onion-hanke sekä Pohjois-Pohjanmaan sairaanhoitopiirin tietohallinto. Avauksen roolina määrittelytyössä on ollut tuoda sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisten sekä kuntalaisten näkökulmat suunnitteluun. Avauksen painopisteenä kokonaisarkkitehtuurityössä on edelleen tai tämän kokonaisarkkitehtuurityön mukaisia tavoitteita ja valmistelua on tehty ja jatketaan edelleen kansallisten linjausten ja periaatteiden pohjalta ja sitä tehdään tiivissä yhteistyössä kansallisen kokonaisarkkitehtuurityön kanssa. Tästä päätavoitteesta Marko Pylkkänen kertoo sitten hetken päästä meille lisää. Mahdollisuus kytkeä tämä avaushankkeen päätösseminaari osaksi osallisuusseminaaria oli varsin oiva tilaisuus. Koko avaushankkeen ajan osallisuus on ollut läpileikkaava teema hanketyössä. Osallisuutta on toteutettu monella tapaa. Ikäihmiset ovat olleet aktiivisesti mukana suunnittelussa, kehittämistyössä ja pilotoinnissa. Oppilaitosten ja opiskelijoiden kanssa on tehty tiivistä yhteistyötä. Työntekijöiden kanssa on pidetty työpajoja, joissa heidän kokemustaan asiakastyöstä on hyödynnetty osana suunnittelutyötä. Järjestöjen kanssa yhteistyö samoin on ollut tiivistä koko hankkeen ajan ja samoin yritysten kanssa yhteistyötä on tehty. Ja tästä me saamme myöskin sitten hetken päästä vähän lisää kuvausta. Hyvinvoinnin tarjottimen työstämisessä lähdettiin siitä, että kysyttiin ikäihmisiltä, että mitä heidän mielestään on hyvinvointi ja mitä asioita hyvinvoinnin tueksi tarvitaan. Usein ammattilaisina aika monimutkaisesti me ajatellaan näitä asioita ja ehkä hyvin pitkälle ja liian pitkälle palvelulähtöisesti. No minä tiedän, olisiko tällä niin paljon terveyttä, kun on terveenä saa olla ja tehdä näitä asioita. Että, niin kuin tuolla mökilläkin, niin siellä kuluu päivä niin mukavasti. Siellä on viikatehommia ja on pihan ajamista koneella ja marjan poiminta on yksi oikein niin himoharrastus. Ja sitten tuo ehkä tähän hyvinvointiin liittyy sekin, että minä olen kaikki pystynyt itse tekemään. En tarvitse siivoa sapua, en ruoan laittoa, enkä sillä, että minä tykkään itse. Touhuta juuri sen takia, että se on se ajankulu pieni mukaan työ. Kyllä se hyvinvointi tällä hetkellä olisi tuossa terveydessä. Terveydessä, koska siinä on hieman ongelmia. Mm-hmm. Että sen mukaan minä sitten pystyisin. No niin, terveyden, jos mä saisin terveen itseni aivan kuntoon, silloin minulla olisi liikunnallinen puoli kunnossa, harrastuksellinen puoli kunnossa, että se kaikki niin kuin kulminoituu kyllä myös sen terveyteen. No sanotaanko näin, että hyvinvointi tarkoittaa sellaista asiaa, että on asiat järjestyksessä ja on tyytyväinen elämä ja kiittää jokaisesta päivästä, mitä saa elää ja kuitenkin, että on hyviä ystäviä ja tämmöiset kaikki sosiaalisuhteet on hyvät. Ja kyllä se henkinen hyvinvointi varmasti on semmoista. Ainakin minä koen sen, että ihmisen elämä on tasapainossa, että ei tule semmoisia ressitekijöitä. Ja tietenkin niin tähänkin taas liittyy tuohon henkiseen nimenomaan nuo sairaudet, että jos niitä sairauksia alkaa kovin paljon tulemaan, niin tietenkin se rassaa henkisestikin sitten, että siinä tulee sitten se pärjääminen sun muuta, mutta niin näin normaaliolossa, mitä meillä nyt on, niin kylläkä se etupäässä on sitä että että on sillä niin kuin hyvä olla. Henkinen hyvinvointihan on sitä, että on hyvä, minä sanoin, että jos ihminen masentuu, kaikista paras lääke on ystävät, hyvät ystävät. Ei siinä psykologia eikä psykiatria tarvita.
Ja tota, mulla ei koskaan sitä masennusta ollut, koska mä en ole joutunut siihen masentumaan. Joo. Että mä sanotaan hyvät ystävät ja mielenkiintoiset menot. Tietysti arvot. Kaikki arvot. Eli mulla on oma arvomaailma, niin kuin tässä nyt Reino-Rukallakin on oma arvomaailma. Ja niin kuin huomaa, että minun arvomaailma on ihan toista kuin hänen arvomaailma. Ja nyt se henkinen hyvinvointi syntyy hänelle siitä yksinkertaisuudesta. Mutta minulle henkinen hyvinvointi merkitsee tarkoitusta elämässä. Eli niin kauan kuin minä olen liikkuva, elävä, näkevä, kuuleva, niin haluan nauttia niin kuin siitä omasta hyvinvoinnista, että se edesauttaa siihen, että mä pääsen ovesta ulos ja voin tehdä haluamia asioita ja seurustella haluamieni ihmisten kanssa. Niin sitä vuorovaikutusta kaikkinensa siihen liittyy. Hyvinvoinnin tarjotin kokoa ikääntyneille suunnattua tietoa terveellisistä elämäntavoista ja terveydenhoidosta, eläkeläisille suunnitelmista tapahtumista, yhdistyksistä ja harrastustoiminnasta sekä arjen turvallisuudesta. Tarjottimen tavoitteena on tukea kotona pärjäämistä ja omaehtoista toiminnan ylläpitämistä. Kun ikäihmisiä haastateltiin ja heiltä kyseltiin kokemuksia hyvinvoinnin tarjottimesta, he toivat esille, että tarjottimella oleva sisältö on kattavaa, ja sieltä löytyy paljon sellaista olennaista tietoa, mitä ikäihmiset kaipaavat. Sisällön koettiin osaltaan auttavan ikäihmistä toimintakyvystään huolehtimisessa ja herättämään ajatuksia siitä, miten omasta terveydestä ja hyvinvoinnista voisi pitää paremmin huolta. Eniten mielenkiintoa noilla sivuilla on herättänyt henkisen hyvinvoinnin teeman alle koottu tieto. Myöskin sitten tämä kyselyt-osio on ollut sellainen, mikä on herättänyt kiinnostusta ja sieltä on elämäntapaohjausta haluttu hakea. Sivuston visuaalista ilmettä toteutettaessa ja tätä käyttöliittymää, eli tapaa, jolla tiedot on sivulle ryhmitelty, on suunniteltu yhteistyössä sivujen kohderyhmä, eli yli 65-vuotiaiden oululaisten kanssa. Ikäihmiset ovat testanneet hyvinvoinnin tarjotinta erilaisissa yhteyksissä sitten sen jälkeen, kun tätä suunnitelmaa on eteenpäin viety. Mut sitten käyttäjä- ja käytettävyys näkökulmasta. Mitä ikäihmiset ovat tuoneet esille hyvinvoinnin tarjottimen suhteen? Ensinnäkin he toivovat helppokäyttöisyyttä luonnollisesti. Toivat esille, että he haluavat olla testaamassa sovelluksia, jotta ne käytössä palvelisivat mahdollisimman hyvin sitten suunniteltua kohderyhmää, eli ikäihmisiä. Samalla he toivat esille, että haluavat olla myöskin jatkossa kehittämässä samaan tapaan tämän tyyppisiä palveluja. Sovellusten selkeyteen liittyen ikäihmiset toivoivat, että palvelut ja asiat löytyisivät yhden napin takaa, selkeästi nimettyinä ja vielä mielellään sellaisilla kuvasymboleilla, että niin kuin tekstiä lukemattakin tietäisi, mitä symbolin takaa sitten löytyy. Virastokielen ja vaikeaselkoisten termien välttäminen nousi esille ja se, että kirjoitettua tekstiä ei saisi olla liikaa, vaan että asiat olisi lyhyesti ja yksinkertaisesti kirjoitettuna ja erityisesti tärkeät asiat korostettuina. Edelleen toivottiin, että tieto olisi helposti tulostettavassa muodossa, että myöskin ne lähipiirin henkilöt, joilla itsellä ei ole tietokonetta, niin saisivat sitten tietoa heidän välityksellään. Ikäihmiset toivoivat, että he pystyisivät näkemään erilaisia palveluja, eli julkisia palveluja, yksityisten tuottamia palveluja, järjestön palveluja ja hinnoitteluineen ja vertailtavassa muodossa, joten voisivat sitten tehdä valintaa palvelujen suhteen. Toivat esille myöskin niin, että haluaisivat, että sivuilla on näkyvissä selkeästi viimeiset päivityspäivät, jotta he tietävät, että tieto on riittävän tuoretta ja luotettavaa. Sellaista tuotiin myöskin esille, että haluttaisiin elävöittämistä näille sivustoille. Ehdotettiin, että olisi huumoria, sarjakuvia siellä voisi olla tai kuvitettua tarinaa pelkän tekstin sijaan tai ainakin sitten sen lisäksi. Me vieläkin helposti ajatellaan, että ikäihmiset ei halua tai eivät osaa käyttää tietokonetta ja internettiä, mutta tämä kehitystyö on osoittanut sen, että tämä tieto alkaa olemaan kuitenkin osin väärä. Eli varsin suuri joukko ikäihmisiä käyttää tietokonetta, käyttää internettiä, ja heillä on monipuoliset käyttötavat ja valmiudet myöskin tietokoneen käyttämiseen.
Ja tietenkin se, että eläkeiässähän on jo ihmisiä, jotka ovat työurallaan käyttäneet tietokoneita ja olleet jopa pioneereja siihen aikaan, kun tiettyjä asioita on käyttöön otettu tietotekniikan osalta. Samalla kertovat myöskin siitä käyttäjäkokemuksistaan Oulun omahoitopalvelusta ja siitä, kuinka se on helpottanut asiointia ja tarjonnut mahdollisuuksien helpompaan ja kotoa toteutettavaa asiointia. Vastaavan tyyppistä kaivattiin. Hyvinvoinnin tarjottimen kehitystyö on osa Oulun kaupungin pyrkimystä tarjota matalan kynnyksen neuvontaa ja ohjausta kaupunkilaisille tarpeellista tietoa ja palveluita helposti saavutettavassa muodossa. Hyvinvoinnin tarjotin siirtyy nyt Oulun kaupungin omistukseen ja tarjottimen mallia hyödynnetään muillekin kohderyhmille suunnattujen vastaavien ratkaisujen luomiseen. Lapsiperheiden hyvinvoinnin tarjottimen sisältöjen kehitystyö on käynnistynyt ja avaushankkeesta saatua kokemusta hyödynnetään siinä. Nyt päättyvän hankkeen viestikapulla siirretään eteenpäin. Avaushankkeen tavoitteena on ollut kehittää asiakaslähtöisiä sähköisiä palveluita sekä asiointia ja saada osallistuva kuntalaislähtöinen toimintakulttuuri osaksi kaikkia hyvinvoinnin palveluita. Tätä työtä on tehty hyvinvoinnin tarjottimen ja kokonaisarkkitehtuurityön kautta ja työtä jatketaan edelleen. Eli kun pääsee pohja on mahdollista. Useamman kerran päivässä. Vaikka sanotaanko, että nyt kun on marja-aika, niin kerran päivässä. Onko teillä monella ystävällä tietokone on, käytössä? Joo. Kyllä täytyy sanoa, että se on hyvin laajasti. Joo. Erittäin laajasti. Että... Onko teillä ollut jo työaikana sitten käytössä vai mistä olette? On joo, työaikana joo. Oli. Että... Se vaan, että työaikana kun oli, niin siellä oli ne omat ohjelmat ja siellä ei paljon muuta sitten surfaitu, että... Että mutta kuitenkin, että oppi käyttämään sitten tietokonetta. Kyllä. Sillä sai niin kuin varmuutta, että se ei mikään niin kuin semmoinen peikko ole, mutta se vaan niin, että pitäisi niin kuin oppia oikein sillä turvallisesti sitä käyttämään, että tulee jotakin tämmöisiä juttuja, niin niiden kanssa sitten itse selviää. Sitten tarvitsisi joka kerta niin kuin pyytää aina jotakin laittamaan. Mä päivittäin katson. Nyt minulla on tietysti tuo älypuhelin, että siitä vähän näkee noita sähköposteja, mutta kyllä mä mieluummin täältä katson. Joo. Mä en älypuhelimessa osaa sillä tavalla lähettää tai enkä halua lähettää. Niin minä katson täältä sähköpostit ja maksan laskut täältä. Ja sitten kun tulee uteliaisuus, niin katson jonkun muunkin asian. Ja sieltä näkee saman tien, että minkälaista lääkitystä siihen niin kuin pitäisi olla. Ja vähän niin kuin tietää sitten, että kun lääkärinkin menee, että passaako se yhtään, mitä täältä saa tietoa, niin kuin lääkärin sitten niin näihin määräämiin lääkkeisiin tai sitten niin siihen diagnoosiin, minkä sinne sieltä antaa. Että vähän saa niin kuin itsekin sitä jonkunnäköistä tietoa. Vähän liikaa. Ei, kyllä mä aamulla katsoin ensimmäisenä siihen sitten illalla, että joskus päivälläkin. Joo. Aikoja yleensäkin, että milloin alkaa joku tapahtuma ja moneltako se alkaa. Ja yleensä näitä aikoja sillä lailla, että tarjontaa en niinkään ole katsonut, että mitä siellä tarjotaan. Siellä on hirveästi kaikkia tarjontaa, mutta tämän tyyppistä. Maksahan mä tietenkin nämä laskut, pankkiasiat. Joo. Sitten on sähköposti, Facebook, Kaleva, tervariitti tulee sinne. Ja sitten on tämä oma hoito. No, tietenkin se on se, että antaa tietoa ikäihmisille, että mitä on tarjolla ja mistä löytyy mitäkin. Tästähän löytyy hirveän helposti kaikki nämä, mitä ihminen nyt tarvitsee elämänsä matkalla, niin varsinkin iäkkäämpänä. Hirveän hyvä tieto on. Semmoinen hyvä tietopaketti. Näin täytyy sanoa. Että jolla on ne pelit ja vehkeet, millä kattoo. Se on erittäin hyvä, että tähän suuntaan juuri halutaan ohjata ihmistä. Kaikki ei ajattele, en mä tapa itseni kehua, mutta olisi tärkeää, että mahdollisimman paljon ihminen yrittäisi loppuun asti itsekin.
ettei tulisi sitten semmoista mieltä, että minä en enää pysty mihinkään eikä minusta ole. Että se on hyvä, että halutaan ohjata ihmistä tuohon vielä vanhanakin omaa toimisuutta niin paljon kuin mahdollista. Niin, kyllä täältä löytyy paljon semmoista arvokasta tietoa ja nuo testithän oli tavattoman kivoja. Tuun katsomaan nuo testit läpi sitten ja omalta kohdalta ja Antin kohdaltakin. Tämä liikunta josta puhutaan ja joka vaikuttaa minusta tuohon henkiseenkin hyvinvointiin. Tosiaan noita harrastuksia on. On joka, mutta mulla itsellä on että vielä aivan riittävästi ollut näitä, että en täällä, mutta on mukava tietää, että mistä löytyy sitten erilaisia näitä tapahtumia. Ja samalla tämä apua arkeen, että on saatavana kuljetuspalveluja ja vaikka kotiruokaa, jos niin tarvitaan. Tämä oikeastaan ei välttämättä ihan ikäihmisillekään ihan sanota, että tämä on ihan hyvä olisi tietää kaikkien, jotka apua tarvitsee. Mutta etupäässä sitten on kuitenkin vanhuksille. Apua tarvitseville ihmisille, ikääntyneille ja kaikille, joilla on sairaudessa tai muusta johtuu, että löytyy tämmöinen yhteys. Tämä on aivan erinomaisen hyvä asia. Mm. Ja nuo testit varmasti niin on suunnattu kaikille, vaikka tässä tapauksessa on ehkä enempi ikäihmisille suunnattu, koska niin heillähän on yleensä niin nämä ruokatottumukset varmaan vähän erilaisempia, että ei välttämättä noudateta eikä syödä monipuolisesti. Ja sitten voi olla, että ei oikein maistukaan se ruoka. Ja siellä monta tekijää saattaa olla. Mutta mä uskoisin tällään näin kyllä, niin ainakin minusta itsestä tuntuu siltä, niin että nuorempiakin tämä kiinnostasi. Kyllä tähän hukassa olevallehan tämä on tarkoitettu, mutta sitten semmoinen kuitenkin, joka ei ole vielä niin hukassa, etteikö osaa niin itse lähteä katselemaan mahdollisuuksia. No, meidän pitää olla vielä odotekykyinen ja toimintakykyinen henkilö. Nimenomaan henkilöstilölle. Ei ole sitten kyllä hyödyntämään näitä. Ja siinä mielessä tämä on niin sitten mielekäskin, että ihminen niin itse osaa tai itse pääsee ja näkee näitä mahdollisuuksia ainakin hyvissä ajoin. Ja rupeaisi käyttämäänkin, ettei ole sitten tuolla toisten hoidettavana. Näin ikäihmisten kommentteja. Elikkä omalta osaltani ja avaushankkeen puolesta haluan lausua lämpimät kiitokset kaikille avaushankkeeseen osallistuneille ja tämän hankkeen mahdollistaneille. Joo, hyvää päivää omastakin puolestani. Mä oon Pylkkäsen Marko ja oon työskennellyt avaushankkeessa tämän sähköisen asioinnin ja tietojärjestelmäkokonaisuuden osalta. Ja vähän niin kuin pelonsekaisiin tunteituun tähän, kun tässä on puhuttu osallisuudesta ja ihmisten kohtaamisesta ja me insinöörit halutaan kaikki muuttaa biteiksi ja numeroiksi. Että tämmöinen varovaisuus. Mä koitan tämän kuitenkin käsitellä kivuttomasti kaikille. Ja yhtenä siis
keskeisenä tavoitteena avaushankkeessa on ollut tämä terveydenhuolto ja sosiaalipalveluihin määriteltävä kustannustehokas, toimintaa tukeva sekä ammattilaisia että asiakkaita palveleva alueellinen tietojärjestelmäkokonaisuus. Ja tässä niin kuin avaushankkeen näkökulmasta nimenomaan se, että mitä lähtee sieltä toiminnallisista tarpeista. Ja tämä sana, tämä kokonaisarkkitehtuuri on vähän vaikea ja mä en tykkää sitä mainostaa hirveästi, mutta kokonaisarkkitehtuuri on tämmöistä, kun mietitään, että miten tietoja käsitellään, niin kuinka vaikka terveydenhuollon tai sosiaalihuollon osalta käsitellään tietoja, niin kuinka se tietojen käsittely tukisi sitä toimintaa. Eli kokonaisarkkitehtuuri haluaa olla toimintalähtöistä. Lähtökohta se, että me ymmärretään se toiminta ja toiminnan tarpeet ja vaikka mitä tietoja tarvitaan, että niitä ihmisiä sit oikeasti voidaan kohdata ja osallistaa ja kohdata niitä oikeita ihmisiä, kohdentaa se palvelu. Ja tässä tosiaan niin on ollut avaushankkeen edustajana tätä työtä tekemässä. Ja tässä kohden pitää sanoa, että tätä tavoitetta ei ole täysimittaisesti saavutettu sillä tavalla, että nyt olisi määriteltynä alueellinen uusi tietojärjestelmäkokonaisuus. Mutta ollaan hyvässä vaiheessa kuitenkin menemässä eteenpäin siinä. Tämä työ ei ole yhden miehen show ja meillä on paljon kuntia tässä Pohjois-Pohjanmaan alueella ja Pohjois-Suomen alueella ja myöskin kansallisesti kuntia ja sairaanhoitopiirejä ja osaamiskeskuksia ja muita, jotka pitäisi saada toimimaan yhteen. Ja tässä on olla ikään kuin sote-uudistuksen kynnyksellä, en tiedä monettako kertaa, mutta mulla on niin mielessä, että ainakin toista kertaa. Ja positiivisiin katseen ajattelen sitä sote-uudistusta. No niin, tässä nyt on tämmöinen sipulikuva ja tämä yrittää kuvata sitä, että me halutaan tuoda internetin avulla ihmisille sellaisia palveluita, jotka helpottaa sitä ihmisten arkea, niin kuin tämä hyvinvoinnin tarjotin. Ja se, vaikka nämä hankkeet kuluttaa rahaa ja meikäläisenkin palkka ties mitä on, niin nämä panostukset on arvokkaita sillä tavalla, että niillä voidaan tavoittaa monia. Ja tässä kuvassa, tässä keskellä on sitten ikään kuin niitä kalliita erityispalveluita, joita myöskin tarvitaan. Ja nekin pitää pystyä kohdentamaan oikein. On paljon ihmisiä, jotka tarvitsee vain hiukan tukea ja puranaa, ja ne menee tuonne 90-vuotiaaksi, ja sitten ne kyykähtää. Ja sitten on sellaisia, jotka tarvitsee monenlaista tukea. Ja nyt tämä avauksen kokonaisuus on tässä ikään kuin tässä ulkokehällä. Hyvinvointi ja terveys ja vertaistuki, oman aktiivisuuden lisääminen, miten löytyy erilaisia yhteistietoja, kanavia, mitä kautta sitä omaa toimintaansa ja arkea ja muuta voi elävöittää. Ja esimerkiksi kuljetuspalveluita ja tällaisia. Ja internet on tosiaan tämmöinen tekniikka, jolla me voidaan tätä toteuttaa. Ja tuossa jo viestiseinällä joku kirjoittelikin, että halutaanko me niin kuin eksyttää ihmiset digitaaliseen pilveen vai mikä tässä on juttu. Ei tietenkään sillä lailla, vaan tämä on yksi kanava, jota niin kuin nykyajan ihmiset on oppineet käyttää ja meidän kannattaa sitä hyödyntää. Se ei sitä ihmisen kohtaamista kuitenkaan poista. Että se, että jotakin ihmistä katsot silmästä silmään, niin onhan se ihan eri asia kuitenkin. Eli tämmöisen sähköisten järjestelmien ja ratkaisujen kehittäminen, niin se juttu yhteiskunnan ja varmaan hallitusohjelmankin näkökulmasta, että kevennetään sitä ammattilaisen työkuormaa, että se voi tehdä niille oikeille potilaille, oikeille asiakkaille sitä oikeaa työtä ja rutiininomaisia töitä voidaan siirtää sitten automatisoinnin piiriin.
Sitten se kansalainen, kuntalainen saa sitten ajantasaista tietoa siitä omasta hoitoprosessista ja niistä mahdollisuuksista, mitä on olemassa. Ja niitä palveluita ja sitä tietoa löytyy koostetusti. Ja voi arvioida omaa tilannettaan, vaikka jos joku on Mielenterveystalo-nimisessä palvelussa käynyt tutustumassa, niin voi sitä osuutta omassa elämässä arvioida. Ja sitten ihan nämä kaikki ajanvarausjutut ja muut, niin kuin Oulun omaa hoidossa esimerkiksi on. Tuo PHR on tuota Personal Health Record, eli tämä on tämmöinen tuleva juttu, että haluttaisiin myöskin ottaa se asiakkaan oma tieto, potilaan oma tieto siihen yhteiseen ammattilaistyöhön mukaan, mistä on tässä tänäänkin ollut puhetta. No niin. Tuolla on tuommoinen ODA-hanke tuolla pohjalla mainittu, joka on omahoito ja digitaaliset arvopalvelut, ja se on tänne useamman kunnan yhteinen hanke, jossa mietitään näitä asioita, mitä avaushanke on pohjustanut, ja Oulun kaupunki on siinä mukana, ja sitä kautta ikään kuin avauksen tekemä pohjatyö pääsee myöskin sitä hyödyntämään jatkossakin. Nyt mä hiukan hyppään sitten tämmöiseen sote-uudistushenkiseen juttuun. Integraatio on varmasti nyt tässä jo pyörinytkin tänäkin päivän aikana, ja se on osa tätä sote-uudistusta. Ja kuinka näitä palveluita pystytään hallitsemaan ja ohjaamaan oikein, niin meillä on nämä kevyet palvelut, eli vaikka tämmöinen hyvinvoinnin tarjotin, sitten se toiminnan ohjaus, kun mennään vaikka sote-itsehallintoaluetta kohti, niin onko se tämä Pohjois-Pohjanmaa vai mikä se alue onkaan, niin sillä alueella pitää pystyä toimimaan yhtä ja kuormittaa niitä palvelupisteitä tasaisesti, jotta ammattilaisityö on tehokasta ja vältetään turhia jonoja. Ja sitten asiakkuuden hallinta, niin se on sellainen sana, mikä minulle ehkä tänään on oikeastaan niin auennut ihan eri tavalla, kun puhuttiin tuosta osallisuudesta ja mikä on niin kuin se kansalaisena se mun osa, mun osuus tässä jutussa, ja kuinka sitten tietojärjestelmät ja ratkaisut voisivat sitä niin kuin tukea sitä, että se kansalainen löytää se oma osansa. Sitä horisontaalinen integraatio tarkoittaa siis sitä, että nämä eri toimialat, sosiaalitoimi ja terveystoimi, yhdentyvät, mikäli kun lainsäädäntö sitä sallii ja niissä puitteissa. Ja vertikaalinen on sitten, kun meillä on vaikka perusterveydenhuolto ja erikoissairaanhoito, niin tämä. Ja laitetaan niitä paukkuja sinne riittävästi sinne aikaiseen vaiheeseen, kun jollakin on joku ongelma, ettei niin aina ajauduta sinne OUSiin johonkin leikkauspöydälle. Ja tämä niin juttuna, että nyt kun menee muutama vuosi, niin meillä on nämä itsehallintoalueet, niin nyt meidän kaikkien kannattaa, jotka on kunta- tai julkisella sektorilla töissä, niin miettiä sitä niin laajemmin, että ei tässä mene kauan, kun meillä on kaikki muusit ja vellit sekaisin yhdessä ja kuinka me siitä selvitään. Tässä alueella on monta eri toimialaa ja tämmöistä palvelutuottajaryhmää, ja tässä nyt on muutamia mainittu, ja mihinkä tässä nyt erityisesti keskitytään. Ja kyllähän se on tämän sosiaalitoimi, erikoissairaanhoito ja perusterveydenhuolto. Mutta sitten täällä on hienoja juttuja, niin esimerkiksi yhteisöt ja yhdistykset, jotka tuottaa tosi paljon tärkeitä asioita. Sote-uudistuksessa tuossa jo mainitsin, mä hiukan koetaan tässä nopeuttaa tätä esitystä. Joo, tästä voisinkö summana sanoa, että meillä kun me tehdään tätä tietojärjestelmien suunnittelua ja arkkitehtuurityötä, niin meidän pitäisi olla ikään kuin edelläkävijöitä, askeleen eellä ja kello käy, että sitten tulee aina lopussa sellainen hirveä rytäkkä, että nyt pitäisi saada kaikki aikaiseksi. Jotkut asiat ohjaa meitä selkeästi, niin kuin julkishallinnossa kantapalvelut on tällainen, joka vie tiettyjä asioita eteenpäin. Ihan niin kuin lainkin pohjalta. Tässä on muutamia sidosryhmiä, jonka kautta avaushanke, eli minä, on osallistunut tähän tietojärjestelmien kehittämiseen ja tähän kakkostavoitteeseen kokonaisuudessaan. Eli Oulun kaupungin Union-hanke, joka päättyi
No, se löytyy sieltä avausraportista se päättymispäivä. Ja sitten Pohjois-Pohjanmaan sairaanhoitopiirin tietohallinto, kansallinen kuntaliiton ylläpitämä vakava hanke, josta sitten kehkeytyy tämmöinen akustiyhteistyö. Yliopistosairaalat tekee keskeinen arkkitehtuuriyhteistyötä tämmöisellä G4-otsikolla johtuen siitä, että HUSin apottihanke ei ollut tässä mukana, että heillä on niin ollut kädet täynnä sitä apottia. Pohjois-Suomen tietohallintoyhteistyöstä kerron hiukan lisää kohta. Ja sitten tämä UNA-hanke, joka nyt on niin ollut jonkun verran otsikoissakin. Ja, tässä Etelä-Pohjanmaan sairaanhoitopiiri ja 15 ympäryskuntaa, tai ei ympäryskuntaa, vaan 15 sairaanhoitopiiriä ympäri Suomea ovat yhdessä päättäneet lähteä tekemään määrittelytyötä sosiaali- ja terveydenhuollon uusien järjestelmäkokonaisuuksien määrittelyksi. Ja tämä on osa sitä minunkin työtä ja olen tässä Pohjois-Suomessa ollut vaikuttamassa tähän kokonaisuuteen. Ja tässä siitä tietohallintoyhteistyöstä, eli OUS-ERVAhan on käsite siitä erikoissairaanhoidon erityisvastuualueesta, jossa yliopistosairaala OUS on sitten vastuutoimijana. Mutta nyt kun me puhutaan tästä Pohjois-Suomen sote-tietohallintoyhteistyöstä, niin maantieteellisesti sama, mutta tässä nyt on mukana sosiaalitoimi, perusterveydenhuolto ja erikoissairaanhoito. Ja on muodostettu tämmöiset ohjausryhmät ja koordinaatioryhmät, jotka toimivat säännöllisesti ja sitä pyörittää tämmöinen lapioryhmä sitten, joka on tuossa keskellä ylhäällä. Ja tämä lapioryhmä kokoontuu ihan viikoittain ja toimii semmoisena moottorina ja kokonaisuuden hallitsijana. Huomenna on tuon koordinaatioryhmän kokous. Näistä ohjaus- ja koordinaatioryhmistä voisi sanoa, että niissä on niin kuin kustakin sairaanhoitopiirin alueelta sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisia tai päättäjiä sillä tavalla, että kolme henkilöä kustakin alueesta. Siellä on noin 18 ihmistä istuu, 15-18 ihmistä, kun otetaan valmistelijat mukaan. Sitten on näitä erilaisia työryhmiä ja voisi sanoa vaikka, että ICT-ryhmä on työstämässä tietoliikenneosuutta, kuinka Pohjois-Suomessa saataisiin sote-toiminnan ja ehkä muunkin kuntatoiminnan tietoliikenneverkkoja, rakenteita ja palveluita siltä osin kehitettyä yhdessä. Mä en nyt lähde näitä käymään kovin tarkkaan, mutta mulle voi tulla kysellä ja mä sitten kerron näistä lisää. Sitten kullakin alueella näitä omia tämmöisiä yhteistyöryhmiä. Tässä on tämmöinen välähdys tästä meidän nykyisestä tilanteesta, eli terveydenhuollon järjestelmiä Pohjois-Suomen alueella. Ja tästä voisi niin kuin vetää vaan nopeasti, että tämä on tämmöinen tilkkutäkki, joka on syntynyt historian saatossa. Kaupparatsut menee joka ikiseen Kittilän kuntaan ja muuhun ja haluaa myydä heille hiukan halvemmalla kuin naapurikuntaan. Ja näin meidän tiedot on myöskin sillä, että ne ei ole niin kuin näkyvissä ristiin ja hyvin pieninä palasina. Tästä meidän pitää päästä eroon. No niin, tuloksia sitten. Tässä on liuta arkkitehtuuri, viitearkkitehtuureita ja sitten muita tämmöisiä raportteja ja suunnitelmia. Ja voisi sanoa, että osallistuminen siihen kansalliseen työhön on tuottanut näitä vakava-hankkeen dokumentteja. Sitten täällä Pohjois-Suomessa on ollut oma osa-projekti, joka on tuottanut tämmöisen oman viitearkkitehtuurin. Ja sitten on tämä akustiyhteistyö, jonka kautta nyt on tämä UNA-hanke lähtenyt liikkeelle. Ja sähköisen asioinnin määrittelyn osalta ollaan menossa sitten ODA-hankkeen osalla ja seurataan, kuinka se menee eteenpäin. Ja sitten oli tuo Pohjois-Suomen tietohallintoyhteistyö. Mutta näitä on ehkä vähän vaikea nopeasti juosta läpi, eikä siitä ehkä hirveästi ole lisäarvoa tässä. Mutta miten eteenpäin, niin näiden kanavien kautta, mitä äsken mainittiin, kansallisten palvelujen, eli kantapalveluiden ja muiden, mitä yhdessä on määritelty, niiden täysmittainen hyödyntäminen, sote-uudistus ja siihen valmistautuminen, ne lähtee ihan tämän vuoden aikana osa niistä tietohallintoa ohjaavista asioista liikkeelle. Ja sitten kuinka saadaan näitä harmonisia, yhdistettyjä alueellisia ratkaisuja. Sitten tietohallintoyhteistyö, nuo äsken mainitut hankkeet ja yhteistyöt. Niin tässä oma osuuteni, olkaa hyvä. Ja kiitos kuuntelemisesta.
Hyvää aamupäivää minunkin puolesta. Mun nimi on Pia Innanen ja edustan yritystä nimellä Palvelumuotoilu Palo. Me tämän yrityksen nimen mukaankin keskitytään palvelumuotoilun asiantuntijapalveluihin. Ja palvelumuotoilu oli myös se tekijä, mikä yhdisti meidät avaushankkeen kanssa. Avaus haki yhteistyökumppania työpajojen järjestämiseen ikäihmisten kanssa sekä osallistamaan myöskin ammattilaiset tähän hyvinvoinnin tarjottimen kehitystyöhön. Ja me lähdettiin suunnittelemaan palvelumuotoilun menetelmiä hyödyntäen tämmöisiä osallistavia työpajoja, jotka tukisivat sitä hyvinvoinnin tarjottimen kehitystyötä. Me tultiin mukaan huhtikuussa 2014 ja tosiaan viime vuoden ajan siitä lähtien järjestettiin aika tiiviillä tahdilla näitä työpajoja, jossa toisissa olivat ammattilaiset mukana kehittämässä sitä hyvinvoinnin tarjotinta ja sitten toisaalta myös ne kuntalaiset ja ikäihmiset olivat kehittämässä sitä. Me lähdettiin siitä näkökulmasta, että me ei lähdetä mistään ihan nollatilanteesta ja alusta ja lähdetä selvittelemään asioita, että mitkä ovat ihmisten tarpeet, vaan lähdettiin siitä, että missä vaiheessa avaushanke oli. Ja toiveena oli, että mentäisiin isoja harppauksia eteenpäin, konkreettisesti eteenpäin sen hyvinvoinnin tarjottimen kehitystyön kanssa. Vaikka meillä oli tämmöinen tiivis tahti, niin kyllä siellä avaushankkeessakin sitten ehdittiin työstämään myöskin näiden työpajojen tuloksena sitä hyvinvoinnin tarjottimen sisältöä näiden kehitysvaiheiden aikana. En aio käydä läpi yksittäisten työpajojen sisältöä, vaan olen tehnyt tämmöisen koosteen, joka esittelee teille sitten sen, että miten me tätä asiaa lähestyttiin ja miten me osallistettiin sekä ammattilaiset mukaan tähän että kuntalaiset. I don't care, baby, by the way.
kiitos tosiaan ihmisille, jotka osallistuivat. Muutamia henkilöitä on täällä salissakin. Me saatiin tosi paljon sitä konkreettisia askelia ja harppauksia eteenpäin näiden työpajojen tuloksena tälle hyvinvoinnin tarjottajien sisällölle. Kun me palvelumuotoilumenetelmillä suunniteltiin näitä työpajoja, pohjalla oli se ajatusmalli myös, mikä tulee palvelumuotoilista siihen, miten asiakkaita kuunnellaan ja osallistetaan. Itsestään selvää oli se, että pidetään asiakaslähtöisyys mukana joka ikisessä vaiheessa. Ja tämä tarkoittaa myös sitä, että me voidaan osallistaa asiakasta myöskin silloin, kun asiakas ei ole läsnä siinä meidän vieressä. Ja se osallistaminen silloin tapahtuu esimerkiksi näissä ammattilaisten työpajoissa ammattilaisten kokemusten kautta. Heillä oli paljon tietoa ikäihmisten tarpeista ja sitä hyödynnettiin. Otettiin mukaan hyvin asiakaslähtöisiä menetelmiä, jotka toi ne asiakastarinat esille. Palvelumuotoilun toisaalta ihanuus, mutta toisaalta haaste on se, että menetelmäpakki on hurjan laaja. Ja tässäkin tapauksessa totta kai me mietittiin, kun suunniteltiin näitä työpajoja, että täytyy ottaa huomioon, että ketkä oli aina se yleisö, miten me pidetään heidän mielenkiintoa yllä, miten me saadaan heille välineitä itse ilmaisuun. Mutta yksi asia, mitä aina haluaa itsellekin muistuttaa, on se, että vaikka näitä menetelmiä soveltaa ja yhdistää ja luo uusiakin, niin koskaan ei saa jäädä makaamaan siihen, että nyt on löydetty hyvä menetelmä, vaan aina kehitetään niitä eteenpäin ja viedään siihen, että saadaan syvällisempää tietoa niistä asiakkaiden tarpeista. Sitten on hirveän tärkeää muistaa tämmöisessä osallistavassakin prosessissa, jossa asiakas on aktiivisesti mukana, että asiakas ei kuitenkaan ole se suunnittelija. Hän ei tuo siellä hopealautasella suoraan niitä ratkaisuja sinne eteen, vaan hän on oman kokemuksensa asiantuntija. Suunnittelijalla on yhäkin rooli tässä työssä, ja suunnittelija ammentaa siitä asiakasymmärryksen ja asiakaskokemuksen ymmärtämisen kautta erilaisia ratkaisuvaihtoehtoja, joita hän voi sitten kokeilla asiakkaiden kanssa. Ja tämä, mikä tuossa koosteessakin näkyy, meillä oli johtavana ajatuksena tämmöinen konkretisointi- ja kokeilumentaliteetti. Eli vietiin niitä asioita, mitä määrittelytyössä oli tehty, konkreettiselle tasolle, jolloin me saadaan niistä hyvä keskusteluväline asiakkaiden kanssa. Päässään näkemään heidän reaktiot ja kuuntelemaan heidän kokemukset, kun viedään valmista ajatusta sinne. Yksi tärkeä asia myöskin on semmoinen, että havainnoi asiakkaiden reaktioita ja käyttäytymistä. Usein unohdetaan se, että asiakkaat saattaa sanoa yhtä asiaa, mutta sitten heidän todellinen käyttäytyminen on toista. Eli kannattaa luottaa enemmän niihin omiin havaintoihin kuin korviin välillä. Ja tosi tärkeä asia on myöskin se, että ei kannata hioa asioita liian pitkälle. Se, että vie ei-valmiin jutun asiakkaiden arvojeltavaksi on todella pelottavaa, koska asiakkaathan ei välttämättä tykkää siitä, mutta se pitää nähdä oppimisena. Ja tämmöinen asiakkaalta oppiminen on hyvin tehokasta. Jos me viedään sinne jotakin ei-valmista, mihin me ei ole käytetty hirveän paljon aikaa, me ollaan sitouduttu siihen liikaa, me saadaan tietoa, että tämä ei toimi, me opitaan todella paljon lisää uutta asiakkaasta sitä kautta. Ja epäonnistunut pitäisikin nähdä aina semmoisena asiakkaalta oppimisena, ja se pitäisi tehdä mahdollisimman varhain, jotta ollaan avoimia muutoksille, ei olla ihastuttu niihin omiin ajatuksiin liikaa. Eikä myöskään tässä tämä viimeinen kohta, että ole avoin muutoksille, niin se on ehkä yksi tärkeimmistä asioista, että kun lähtee asiakasta osallistamaan, niin ei hae mitään kosmeettisia muutoksia siihen omaan ajatukseen, vaan on avoin sille palautteelle ja on myös valmis isoihin muutoksiin, jos se on asiakkaan edun mukaista. Kiitoksia. Kiitoksia. Avaushankkeen puheenvuoron käyttäjät, eli Elina Välikangas, Marko Pylkkänen ja Pia Innanen. Todella avasi kyllä nyt avaushankkeen tuotosta ja sillä tavalla
hienoja kokemuksia ja tietoa myös siitä, että miten te olette nyt niin kuin valmistautunut menemään eteenpäin. Se on todella upeaa. Meillä on tähän varattu jäljellä oman kellon mukaan 10 minuuttia pikku jalottelutauko. Ja sen jälkeen jatketaan puheenvuoroilla. Ja tuossa on meillä ollut tuo viestiseinä pyörinyt koko ajan ja olette varmaan seurannut siellä olevia hyviä asioita, että niihin varmaan vielä tänään on mahdollisuus palatakin, mutta jollakin lailla ne asiat, muutama asia, jotka sieltä nyt itse on tuohon itsellekin poiminut, niin juuri tämä, että kun puhuttiin näistä osallisuuksista, niin mietin juuri sitä kysymystä, mitä siellä esitettiin, että miten eri alueilla elävät ihmiset voisivat olla osallisia, niin kuin toteuttaa sitä asiakasosallisuutta ja tulevatko he kuulluksi sitten, joka koskettaa varsinkin nyt sitten näitä isoja sote-alueita tulevaisuudessa tai itsehallintoalueita. Ja sitten on tosi paljon sitä osallisuuskeskustelua tuolla ollut tänä aamuna ja nyt tässä viimeisimmäksi tätä juuri erityisesti ikäihmisten tietokoneen käyttöä ja tiedonhallintaa ja tällaisia asioita. Tosi paljon hyviä asioita pyörii ja syöttäkää niitä sinne lisää. Ja ehkä me nyt tässä vaiheessa jalotellaan kaikki vähän sen. Ja 5:30 aloitetaan ja meillä on siinä puolen tunnin sessio ennen lounastaukoa.